Viime kerralla. Hei, kato, tuossa olen minä. Se oli minä. Anteeksi. Tämähän on hyvä idea saada lisää filleriä videolle. Siis korjaan pituutta, joo, sitähän se juuri on. Niin, viime kerralla minä lähdin oliko se niin, että niin, teletappit... Eikö odota, se oli niin, että teletappit kidnappas mut. Niinhän se oli, joo. Niin kattokaa sitä kuvaa, niin näette, kun minut kidnappataan. Ja kuva tietenkin menee ylös. Ja tässä kuvassa näette materiaalia seuraavassa jaksossa, mutta tällä väliä siitä. Tässä on jakson kohokohta. Minä lähdin teletappeja karkuun ja minä hyppäsin sieltä alas. Ja hyppypotkulla minä onnistuin potkaisemaan teletappia palleille. Ja tietenkin se teletappi räjähti ilmaan ja minä kuolin. Odottakaa hetkinen ja miettikää tuota uudelleen. Miten ne voi räjähtää ilmaan? Halo? Tässä ei ole mitään järkeä. Tämän kertaisen jakson nimi on Filleria. Wow. Minullapas on iso patukka. Mitä? Minulleko? Wow, on kyllä aika hienoa kommentoida tällaista videota, kun kaikki on valkoista ja että ihan paska oli ihan suoraan sanottuna. Jaha. Kallia. Vie jalat altani. Uskokaa jo, liikkuminen on niin hyvin vaikeeta. Ja tänne yks. Oh yeah. Mene pois! Hulikaani ajaja. Kuule sinä, hulikaani ajaja. Tää kuulostaa uskottavalta. Au. Voisitteko hyvin ystävällisesti lopettaa tämän kidutuksen? Ei kyllä käsikirjoituksessa mitään tällaista lukenut. Lopeta valitus, sinä samannäköinen tyyppi kuin minä. Minä tulin hakemaan sinut. Miksi? Koska. En mä oikeastaan tiedä, mutta kuulostaa niin hyvälle, niin mä otan sun mukaan. Ja silloin uudet kaverukset, jotka näyttää samalle, niin lähti johonkin. Loppu.